On kaikki ylhäällä. Oo. Tai tuotannon niin, että tiedä. On vähän isompi poika. Viedä vaan viimaan. Koukkumiestä sitten. Ei oo kiirettä vielä sen koukkauksenkaan. Ehkä toistakin sit siihen. Kaikassa karkku. Mennään kato kovaa vaan. Helke peruuta. Ei se välttämättä tiedä. Juu, ei päästy karkuun. Ei päästä. Se sammuttaa se moottori. Häh? Ei päästy. Anna olla vaan. Nyt on vähän huono asetelma kyllä. Niin on. Pystyykö tuolta perän kautta pyöräyttämään tolle puolelle? Onko mitään mahdollista, että se jää potkuriin kiinni? Ja se sitä tullut. Ketään jälkeen. Mä voin tulla käsitä koukkuun. Vittu tulee nyt saatanas. Painaako vähän? Näyttää ainakin. Päästä on perski topsu. On. Silloin vaan 2-3 niitä perseä. Kymppi on vettä. Siellä vaan kala normaalissa asennossa, mutta kyllä se res vito. Näkyy jo. Antakaa pintaa. Älä vielä, älä vielä. Mä näin sitä. Se on muuten tosi iso. Aika Jumalauta, mikä roikalle perkeele. Vasta toinen kolmas koukku. Kolmas koukku. Tommi nyt pois. Ei, Tommi pois. Kyllä! Hyvä jätkät! Yes! Uja kasaan! Joo! Menikö 10 rikki? Mennään vittu enkäkuus! Ota ainakin silleen eteisemmalta. Ai vittu! Se on syvällä toi koukku. Se on hyvä. Joo! Kyllä. Ei oo iso. I rest my case. Ole poika mikään. Antwerpenistä me ollaan paljon. Aika mörkö.